Hyvää joulun odotusta ja se on 10. päivä tänään. Ilmeisesti lähdetään Grinchin luokse tsekkailemaan tilannetta. Täältä löytyy 3 Iron pikäksiä, eli joudutaan ilmeisesti kaivamaan jotain tänään. Ja tää sanoo, että pitää käydä sanoa Grinchille, että hyvää joulua, tuu meidänkaan riehumaan ja kaikkea muuta semmoista kivaa, mukavaa juttua. Pitää mennä nyt sitten tonne päämajalle ja sieltä sitten jälleen kerran pikasiirtymisellä oikeaan paikkaan. Täältä pääsee Grinchin luolaan. Katsotaan, että mitä tästä oikein tulee. No niin! Olemme täällä Grinchin luolan läheisyydessä ilmeisesti. Käydäänpä katsomassa, että mitä kaikkea kivaa täältä löytyy. Herra Grinch! Oletko sinä täällä paikan päällä? Grinch! No siellähän se on. Oikein vihaisen näköinen kaveri näyttäisi olevan siellä. Insert 5 kulta-ingottia. Tätä sanoo. Ei sano mitään. Pitäis mun nyt etsiä täällä kultaa josta. Käydä hakkaamassa. Onks tää sen telkkari? Ei, kun se on vaan jokun näköinen tommonen hieno taulu tai jotain. Eli siis pitää hakea kultaa. Voinko mä ottaa vaan tästä kultaa? Ai sitäkö varten mä nyt sitten jo tuun tänne, että mä annan tolle kultaa ja sit sillä on hyvä mieli. On aika mahtavia kyllä joo nää tehtävät. Oliko tossa lisää kultaa jossain? Kultaa, täällä on kultaa. Se ei varmaan kyllä tykkää, että mä nappaan tästä näin pihasta sinne kaikki kullat. Ei varmaan oo. Ei oo varmaan kaveri kauhean tyytyväinen tän jälkeen. Varmaan suuttuu mulle vielä enemmän, mitä se nyt on. No niin, nyt mulla olisi 5 kultaa tässä ja täytyy sanoa, että tää kartta on oikeasti ollut mulle tosi pettymys. Mä odotin, että tää olisi ollut tosi hyvä kartta. Ja kaikilla olisi ollut tosi kivaa, mutta valitettavasti tää kartta ei oikein nyt tarjoa sitä, mitä mä odotin tältä kartalta. Mä odotin paljon enemmän, mitä tää nyt sitten tarjoaa kuitenkaan. Mutta koska ollaan aloitettu tää kartta, niin kai tää pakko on pelata loppuun asti. Mitä mieltä te ootte tästä? Ja nyt mulla on 1 kuoli. Sillä muuten saa tehtyä nää kaikki. Ei kannatakaan lähteä etsiä yhtään enempää sieltä enää. Ja nyt sitten laitetaan kamatuuni ja se on täällä sitten ilmeisesti selvä. Tai jotain. En mä tiedä, kai mä sain tosta ottaa. Tosta vierestä. Onko se ok, että mä pöllin sulta kullat, että mä saan sulle antaa kultaa? En mä tiedä yhtään. Mut hei, onko sulla nyt hyvä mieli? Lauletaan yhdessä. Jingle bells, jingle all the way. Ai eikö lauleta, hä? Miksi sä oot niin myrtsi? Mitä pahaa joulu on sulle koskaan tehnyt? Onks teillä jotain myrtsejä kokemuksia joulusta? Kertokaa, jos teillä on semmosia myrtsejä kokemuksia, että miksi te ette tykkää joulusta, jos ette tykkää? Mutta en mä kyllä tiedä, miksi kukaan ei tykkäisi joulusta. Joulu on ihan mahtavaa aikaa, vai mitä Grinchi? Come on, eikö ookin ihan mahtavaa aikaa? Sit kaikki vaan laulaa yhdessä, että kulkuuset, riemuin helkkäilee. Miksi mä en muista sitä sanaa? No mut hei, siellä on nyt 5 kulta-ingottia ja tää sanoo, että okei, okay, I will join with the Christmas fun. This time, now get out of my house. No niin, eli tehtävä on suoritettu. Grinchi lupas tulla meidän kanssa sitten jouluna vähän leikkimään ja pitämään hauskaa. Mutta nyt se sitten ei halunnut ollenkaan olla meidän kaveri. Käski meidän vaan lähteä huitsiin Nevadaan täältä. Ja sitten käydäänkin laittamassa tää pikäksi tonne meidän kämpille. Ja ollaankin sitten tehty tämä. Mikä pikäksi näistä muuten on se oikein, mikä pitää laittaa jonnekin. Se on ei kun mikä. Iron pikäksi, no kaikki iron pikäksi. En mä tiedä, laitetaan tuommoinen nyt sitten. Käytiin nappaamassa Grinchille vähän juttuja. No, ei kai tästä mitään ja moro vaan kaikille ja näkylään sitten jälleen kerran joskus toiste. No, pahoillani tästä kartasta, että tää olikin vähän tällainen. Mutta ei hätää, tämän lisäksi tulee jotain muuta Minecraftia tai jotain muuta videota kuitenkin.